Kiitos. Eli tervetuloa Pirkanmaan kielitutoreiden tietoiskuun, parhaiseen kielenopetukseen sanottuun tietoiskuun, ja me ollaan nimetty tämä meidän tietoisku Kerrotaan tarinaa. Mä oon siis Leena Pulli, Tampereella kielenopettajana ja kielitutorina sekä Pirkanmaalla myös alueellisena kielitutorina. Ja mun kanssa yhdessä tietoiskua pitää Jenni. Kerro itsestäsi. Joo, Jenni Koskela. Mä oon Akaassa töissä Viialassa ja täällä opetan kieliä, englantia ja saksaa sekä ala- että yläkoulussa. Ja myöskin toiminut meidän varhennushankkeessa nyt useamman vuoden jo koordinaattorina ja näitä koulutuksiakin jokunen tässä jo pidetty. Ja aloitaks mä heti? Onko kaikki vaan? Joo, niin meillä on ilmoittautuneita oli yli 100 ja tällä hetkellä 40 paikalla, mutta tällähän me mennään. Ja tosiaan me ollaan jaettu tämä esitys sillä tavalla, että Jenni kertoo ensin siitä semmoista tarinallisuudesta ja tarinan nivomisesta opetukseen, ja sitten mä kerron sitten vähän muutamasta erilaisesta pelistä, sovelluksesta ja vähän toiminnallisuudesta, että miten sitten niitä voisi toteuttaa sitten sen tarinan tueksi niitä asioita. Mutta Jenni, sä varmaan voit aloittaa. Joo. Sen mä vielä sanon, että jos tulee jotain kysyttävää tai pongaat sieltä nyt jotain, mihin haluat vielä palata, niin toi viestiruutu on tosi hyvä siihen, että se kysymys jää sinne olemaan ja minä voin vastata, Leena voi vastata tai joku muu voi vielä sitten vastata. Että kirjoittakaa toki, jos tulee jotain kysyttävää. Ja Leena, klikkailetko sä ruutuja eteenpäin, koska tää on nyt sun jakama tää diashow. Yes, kiitos. Tämä eka dia on nyt, mä katsoin eilen, että mitä te olette klikannut sinne, että ketä opettajia täällä on nyt kuuntelemassa. Tämä on ehkä semmoinen luokanopettajalle suunnattu tämä ensimmäinen slaidi. Kieltenopettaja varmasti tietää, että hän on jo kieltenopettaja, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Kieltenopettajalle mä haluan sanoa, että ainakin omasta kokemuksesta, niin jos on vierasta toimia tokaluokkalaisten kanssa, pienten oppilaiden kanssa, niin siihen kyllä hyvin pääsee jyvälle. Ja viesti on ehkä se, että suurin osa niistä leikeistä ja toiminnallisista tavoista, mitä käytät, niin kaikkihan sopii myös kieliin. Kuuluuko muilla? Tänne päin kuuluu ainakin hyvin. Okay. Täällä sanotaan, että kuuluu kyllä. Joo, diat ei näy. Selvä. Täällä on tämä tekniikka on aina yhtä hilpeätä, että koittakaa saada klikkailtua näkyviä. Eli Leena Pulli on se, joka jakaa tätä diashowta, niin se auttaa. Mutta slaidit tulee kanssa, eikös tuukin niin tuonne nettiin? Pystyy jälkikäteen katsomaan. Tulee jakoon sinne OPH:n sivuille. Mahtavaa. Okei. Eli tämmöinen nyt, että tämä koulutus on siis kohdennettu kaikille, sekä kieltenopettajille, luokanopettajalle että muille, kaikki ketkä tämän asian parissa on tekemisissä, mutta slaidi on aina vähän semmoinen, että pelko pois, kaikki tähän pystyy, kaikki osaa, kaikilla on vahvuutensa tässä. Ja luokanopettajan suurin vahvuus on mun mielestä se, että vierasta kieltä voi tuoda siihen koulupäivään ihan mihin kohtaan vaan. Voidaan tervehtiä, voidaan toivottaa hyvää ruokahalua tai hyvästellä tai kertoa viikonlopusta, ihan mitä vaan teillä siellä tapahtuu. Mutta mennään seuraavaan slaidiin. Mulla on ensimmäisenä otsikkona, että kieli ja tarinan varjolla. Ja ideana on se, että oppitunnin tai useampia oppitunteja, niin sitä sisältöä voi kutoa tarinaksi. Ja lähtökohtana tässä on aina se, että lapsethan tykkää saduista, lapset tykkää tarinoista. Ja siihen tarinan sisään saadaan sitten monenlaisia erilaisia mahdollisia toiminnallisia harjoituksia tai sitten draamaa, johon vähän vielä tässä palaan myöhemmin. Tarina vaatii kuitenkin sitä, että täytyy eläytyä, täytyy heittäytyä. Työkaluksi riittää ehkä pelkästään mielikuvitus. Ja tässä on tämä pupusormet valokuva
Eli tuosta 2 sormea nostamalla, niin jokaisella luokassa onkin yhtäkkiä oma pupu, jonka kanssa voidaan sitten vaikka keskustella tai sen kautta voidaan käyttää sitä vierasta kieltä. Tarinasta lisää, jos haluat tietää, tutustua, kouluttautua, niin Storyline-metodi on tässä vähän niin kuin taustavaikuttajana. Eli se, miten tarinaan kautta tehdään joko yhden oppitunnin kokonaisuus tai sitten pidempi kokonaisuus. Ja siihen tarinan sisään sitten erilaisin harjoituksin, keinoin, niin harjoitellaan sitä kieltä. Ja vielä seuraavassa slaidissa, millä voisi tarinaan lähteä liikkeelle, niin kannattaa ehkä pohtia tällaisia asioita, että voit keksiä siis oman tarinan tai käyttää jotain tuttua tarinaa. Voidaan lukea yhdessä luokassa tarinaa. Se voi olla itse asiassa myös vieraalla kielellä, jos se on tuttu. Niin siitä voikin sitten päästä vieraaseen kieleen käsiksi sitä kautta, että tarina on jo tuttu ja sitä voi kääntää siinä ja tutustua vaikka yhteen sanaan viikossa. Kun puhutaan pienistä oppilaista, niin se sisältö voi olla ihan se, että täällä on nyt yksi sana, mitä me koitetaan pongata ja kuunnella tästä tarinasta. Jos lähtee omaa tarinaa keksimään, mä oon kokenut, että se on ollut tosi hauskaa. Se on tosi, niin kun siinä saa itse päästä oikein mielikuvituksen valloilleen. Ja siinä varmaan on parhaimmillaan, jos saa jonkun kanssa tehdä, että se ei ole sitten sellaista yksin pakertamista. Ideointia ja pallottelua, jos pystytte tekemään, niin tehkää yhteistyötä. Meillä on ollut esimerkkinä, voitte käydä tutustumassa sieltä Pirkanmaan mikä se oli, Pirkanmaan Kikatuksen blogspot sieltä nettisivuilta. Niin siellä on puputarina, yksinäinen pupu etsii kavereita, ja tähän tarinaan on kudottu sitten englannin kielisisältöjä, muun muassa numeroita ja muuta vastaavaa, tervehdyksiä. Sitten on pingviinin väriseikkailu. Pingviini lähtee valko, harmaa, siniseltä pohjoisnavalta, vai oliko ne etelänavalla, miten se nyt menikään, niin lähtee etsimään värejä ja saapuu tietysti Suomeen sitten katsomaan, että minkäs väristä ja värikästä täällä on. Eli ihan tällaisia tarinoita voi olla taustana. Ja sitten ehkä se, että haluatko kokeilla niin kuin yhden oppitunnin eka. Kiitos Leena, pirkanmaankikatus.blogspot.com, sitä hain. Että se voi olla yhden oppitunnin, se voi olla 1 päivä, kokonainen päivä, jos sulla on semmoinen mahdollisuus olla yhden ryhmän kanssa koko päivä. Se voi kestää viikon, se on tämmöinen teema. Ja mikä estää jatkamasta vaikka puoli vuotta tai pidempäänkin, jos se tarina kantaa. Ja aina tietysti mistä oppilaat innostuu, jos on joku juttu, joka on tosi hitti, niin siihenhän voi sitten ympätä ihan mitä vaan. Mulla on seuraava slaidi, joka liittyy tähän. Mutta ei mennä, mentiin jo siihen. Ei se mitään. Tämä on ehkä semmoinen, että tätähän se on niin kuin jo pisimmälle vietynä. Tuleeko siitä sun luokkahuoneesta Hogwarts? Onko se tylypahka? Onko oppilaat siitä innostuneita? Mitä kaikkea siihen saa luotua sekaan? Toi on aika paljon. Jos mulle näyttäisi tuommoinen kuva, mä sanoisin, että kellä tuohon nyt on aikaa. Mutta se voi olla tietysti paljon pienempääkin. Mulla tuli Pinterestistä vastaan tämä Adventure Themed Class. Eli että siellä luokkahuoneessa on jotain sellaista, mikä innostaa, kutittelee mielikuvitusta, saa lapset innostumaan siitä aiheesta, että nyt me tehdään vaikka maailman ympärysmatkaa tai vastaavaa. Niin siihen voi sitä rekvisiittaa sitten oman ehtimisen ja jaksamisen myötä tuoda. Toki ne pelkät pupusormetkin, niillä pääsee alkuun, siihen ei tarvita mitään. Tai sitten tämä on se toinen ääripää. Ja totta kai alakoulun opetuksessa varsinkin niin tämmöinen muihin opetuksen aiheisiin sitominen, niin tuo semmoista syvyyttä siihen sitten, että voidaanko kuvistunnilla tehdä aiheeseen liittyviä piirustuksia, maalauksia, voidaanko vaikka käsitöissä tehdä pupuseikkailuun liittyvät puput, voidaanko
ympän tunnilla puhua siitä, miten puput talvehtivat, että se saa syvyyttä, se saa vähän lisää niin kuin lihaa se tarina siihen päällensä. Niin sitä voi laajentaa muihinkin oppiaineisiin. Okei, tarinallisuudesta tämmöinen pläjäys. Lisätäänpä ripaus draamaa seuraavasta slaidista. Ja tähän mulla on hyvin vahva tämmöinen tausta, tutkimukseen pohjautuva tausta, että se siellä kielissä se on yhtäkkiä pelottavaa kommunikoida eri tavalla luokkakavereiden tai ryhmäläisten kanssa. Voi olla. Ja eläytyminen toiseksi ihmiseksi, henkilöksi, hahmoksi voi rohkaista puhumaan ja kokeilemaan sitä kielenkäyttöä ihan eri tavalla kuin mitä omana itsenä tekisi. Ja se ajatus on siis siinä, että enhän se mä ole, joka nyt puhuu ja tekee virheitä, vaan se on tämä mun hahmo, se on tämä tyyppi, tämä tekee tällaista, en minä. Ja jos tuntuu opettajana, että on vähän kankeeta lähteä mihinkään tarinaan heittäytymään tai lisäämään draamaa luokkaan, niin tämä voisi toimia myös opettajalle. Pieni rooliasu saattaa olla, sulla onkin joku käsinukke tai joku muu hahmo, jossa tekee sitten sitä työtä, niin voi auttaa. Ja millä draamaan sitten pääsee helposti käsiksi, löytyy seuraavalta slaidilta. Siellä on nyt, nämä on oikeastaan sellaisia, mitä mulla on ehkä takataskussa aina. Esimerkiksi pantomiimi on sellainen, että aina kun tulee sellaista sanastoa, mitä voi esittää, niin kyllä sitä pantomiimia aina mennään. Eli yksi esittää ja muut arvaa, mitä hän esittää. Ja sitten kun oppilaat tähän oppii, niin sehän pyörii ihan itsestään. Opettaja saa vaan seurata. I am esittäydytään toisena henkilönä. Eli tästä voidaan tehdä stillikuva esimerkiksi, että oppilas saapuu kuvaan ja sitten hänet kysytään, että kuka sä olet, kenenä sä nyt tulit tähän kuvaan. Ja hän voi olla vaikka joku eläinhahmo tai eri tunnetiloissa. I am happy, I'm a lion ja niin edespäin. Toimii myös verbeihin. Tämä tietysti sitten liikettä, mikä on toiminnallisessa oppimisessa oikein tervetullutta. Eli mitä sinä teet? Ja esitetään sitä tekemistä. Hän voi itse kertoa tai sitten muut voi kertoa, että you run, sä oot juoksemassa. Ja vielä löytyy seuraavalta slaidilta lisää. Eli tämä on sitten ehkä semmoinen opettajavetoisempi, että miltä kuulostaa tai näyttää tämä sana tai asia. Ja oppilaat esittävät. Tämä on yleensä ollut aika hauskoja juttuja, kun kaikki nyt sitten yhtäkkiä ovatkin leijonia tai muita. Tähän on hyvä sopia aina semmoinen stop, että sitten kun opettaja sanoo stop, niin sitten kaikki ääni ja liike loppuu, koska muuten voi olla, että siellä on loppupäivän leijonat luokassa. Sama idea sopii taikasauvaan ja siinä voidaan tuoda myös tämmöistä lausetasoa. You are, sinä olet tai jotain muuta, mitä ollaan siinä kohtaa harjoittelemassa. Ja toki draamassa on se skaala on aika iso, että jos aloitetaan pantomiimista, niin siellä toisessa päässä, sanotaan vaikka vuoden tai 2 päästä, siellä voi olla joku sketsi tai näytelmä, miksi ei. Ja niitä voi sitten myös mahdollisuuksien mukaan oppilaat itse tehdä. Ja sitten kun siihen päästään, niin mahdollisesti kirjoittaakin. Mutta sketsit ja muut lyhyet pätkät, niin niitä tulee kyllä varmasti ihan muutenkin itsestään. Okei, vastaan tuossa Mikaelin kysymykseen, eli koulutuksen materiaali tulee pirkanmaakikatus.blogspot.com osoitteeseen, kopsaan ja laitan sen tänne. Ja yes, sinnekin. Joo, ja opetushallituksen sinne A1-kielten sivuille tulee myös nämä, kun nämä on OPH-tietoiskuja. Joo. Ja mä siirrän puheenvuoron Leenalle. Ja kiitän omasta puolestani. Laittakaa ihmeessä kysymyksiä, jotain tuli mieleen.
Okei, ja Tiina laittoi tuohon vielä tosiaan, että tallenne tulee myös sitten linkki ilmoittautuneille. Eli sen verran hei, sanon, että ennen kuin jatkan tuohon Jennin perään, niin eli tosiaan Pirkanmaan Kikatuksen sivulle tulee koulutusten materiaaleihin tämä diashow. Sitten lisäksi tulee tuonne Opetushallituksen A1-kielten sivuille. Varmasti Pirkanmaan Kikatukseen nopeammin, kun itse laitetaan sinne. Ja Tiina lupasi lähettää tallenteen niille kaikille, jotka ovat ilmoittautuneet. Sitten jonkin verran tulee nyt viestiä sitten myös tuosta, että pätkii, niin se voi toki johtua niin kuin ihan verkostakin. Että itsellä ainakin käy tällä hetkellä todella hitaalla tämä kone, että pahoittelen, jos se teillekin näkyy silleen ja kuuluu pätkimisenä ja näin. Mutta hei, Jenni kertoi niistä tarinallisuusjutuista ja mä tuossa laitoinkin tuohon keskusteluboksiin siitä, eli mitä sieltä Pirkanmaan Kikatuksen sivuilta löytyy, niin sieltä löytyy tosiaan, että toi Jenni yhdessä ton Luoma Elinan kanssa ovat tehneet tämmöisen puputarinan, mistä Jenni puhuikin, että oli ne pupunkorvat, sitten on tehneet sen Teddy Bear Birthday, eli oli nallekarhusynttärit ja sitten teillä oli vielä just se pingviinin värimatka. Eli ihania valmiita tarinallisuuskokonaisuuksia, te voitte ottaa niitä valmiiksi käyttöön, löytyy sieltä Pirkanmaan Kikatuksen blogspot sieltä sivuilta koulutusten materiaalit kohdasta, niin sieltä voi itselle ottaa käyttöön ihan valmiita tarinoita ja siihen harjoituksia ja miten tavallaan kehittää sitten sitä eteenpäin sitä tarinaa. Halusitko Tiina sanoa jotain? Sari Salmin Tiina. Okei. Mulla enemmän vähän semmoista niinku käytännön työkalua sitten teille. Valitettavasti toimii tosi hitaasti, mutta ajattelin esitellä muutaman tällaisen jutun, mikä varmasti on osalle tosi tuttuja, mutta osalle ehkä ihan täysin uusia. Eli mun oppilaiden suosikkijuttuja. Eli tosiaan minä opetan 0–9 kaikki ruotsia. Bamboozle-peli on semmoinen ihana ryhmäpeli, jota pelataan siis luokassa joukkueittain. Ja se on siinä määrin epäreilu, että siinä saattaa saada ihan ilmaisia pisteitä. Esimerkiksi eilen kun pelattiin, niin yhtäkkiä tulikin, että win 50 points ja sai 50 pistettä. Tai voi vaikka joutua vaihtamaan jonkun toisen joukkueen kanssa omia pisteitänsä. Siitähän saattaa kumpi tahansa sitten hyötyä. Saattaa myös vain menettää pisteitä. Ja tosiaan, niin mitä pienemmät oppilaat, niin sitten opettajahan lukee sen kysymyksen. Ja mä en tiedä, että toimiiko tämä. Katsotaan. Mun täytyy varmaan lopettaa tuo jakaminen. Eli teille varmaan edelleen näkyy se PowerPoint sieltä. Ja eikö niin, Jenni? Näkyy se PowerPointti? Juu, näkyy. Joo, eli nyt mä lopetan. Lopeta esitys. Joo, mä joudun lopettamaan sen hetkeksi aikaa. Ja sitten mä jaan tuosta. Pistä vielä ääntä. Mulla käy tosi hitaalla tää nyt jostain syystä. Ja mä lähden jakamaan teille tätä Bamboozlea. Näkyisikö nyt, että tämmönen, sun täytyy Jenni toimia ja mun äänennä nyt sieltä. Eli näkyykö täältä tämmöistä pelikuvaa? Joo, kyllä näkyy. What color, what animal? Joo. Yes. Eli tämä on nyt siinä opettajanäkymässä. Me voitaisiin nyt vaikka ottaa, että meillä olisi 2 joukkuetta. Eli tästä valitaan, että montako joukkuetta ja mitä kysymyksiä, montako kysymystä tästä voisi valita, jos kirjautuu sisään. Tällä hetkellä en ole siis kirjautuneena, mutta kirjautuminen sisään ei maksa mitään. Silloin voi myös tehdä toki sit omia pelejä. Mutta mä otan yleensä tämän Classic-version tästä pelistä sen takia, että sitten täällä tulee niitä erilaisia. Jos haluatte joukkueet nimetä, niin kynänkuvaa painamalla se onnistuu, voidaan nimetä. Ja mä aina nimeen yleensä jonojen mukaan, miten ne on tai miten nyt ovatkaan sitten jakautuneet. Ja sitten joukkue saa päättää itse, että ne sanoo which number, we take number 7. Ja sitten sieltä kysytään, että what animal is this? Opettaja lukee. Ja sitten niiden joukkueen pitäisi ääneen vastata, että mikä se eläin on. Ja opettaja klikkaa tuosta. Sieltä tulee, että se on rhino. Jos joukkueella meni oikein, opettaja painaa tämän OK.
Ja jos meni väärin, niin painetaan ups. Eli kun painetaan ups, niin tapahtuu näin, eli ei tule pisteitä. No sitten olisi Team 2 vuoro, number 9. Ja sitten taas kysytään, what animal is this? Mikä eläin tämä on? Opettaja lukee kysymyksen ja oppilaat vastaavat, it's a bird. Meni oikein. Nyt he sai pisteitä. Eli tätä pelataan tosiaan niin, että vuorotelle aina valitaan numero ja sitten sieltä tulee, ja sitten sieltä joskus saattaa tulla niitä bonuksia tai sitten saattaa menettää pisteitä. Eli tämä tällainen luokassa pelattavaksi, ja tosiaan niin bamboozle.com on tuo osoite ja valmiita pelejä löytyy aivan valtavasti. Myös esimerkiksi jos opetatte yhtään isompia lapsia tai muita aineita, niin kuin luokanopettajat opettavat muita aineita, niin myös muihin aineisiin löytyy vaikka mitä. Eli bamboozle.com ja sieltä löytyy vaikka minkälaista juttua. Minäpä laitan tuon PowerPointin tuosta. Eli bamboozle.com ja voi tehdä omia, mutta löytyy myös valtavasti valmiita. Eli löytyy ihan suomen kielellä löytyy vaikka mihin oppiaineisiin. Ja se on tosiaan hauska peli siitä, että se voi olla tosi epäreilu tai sitten se voi olla niin kuin ihan tosi niin mukava joukkueelle. Anteeksi, nyt mä joudun kelailemaan tätä sinne eteenpäin. Mulla toimii todella hitaasti tämä verkko, mutta mulla oli siis seuraavaksi oli täällä tämä Chatterpix. Eli tämä on mobiililaitteelle ladattava sovellus ja se ei tosiaan vie paljon tilaa, mutta se pitää antaa oikeus käyttää kameraa ja äänen tallennusta. Ja käytetään suullisen arvioinnin tukemiseen esimerkiksi. Tai sitten jos haluatte, että tehdään tänään jotain vähän erilaista, niin tehdään tätä. Ja tässä on nyt idea myös sama niin kuin siinä tarinallisuudessa. Eli kun teillä on siinä tarinassa on teillä se pupu ja ne pupun sormet. Niin sitten jos teillä onkin ihan oikeasti se oppilas vaikka tuo sen pehmopupun sinne, niin miten me saadaan se pupu puhumaan? Niin nyt mä näytän sen. Mä laitan nyt mun kameran päälle, niin katsotaan, että saataisiko täältä kuvaakin näkyviin. Näkyykö mun kuva nyt ainakin itse näen? Eli mä olen ladannut sen Chatterpixin. Joo. Chatterpixin ja mä avaan sen täältä mun puhelimelta. Mikä tää? Welcome. Ei näy kuvaa. Okei. Okay. Jenni näkee mun kuvan, mutta muut ei näe. Joo, eli Leena siis näyttää videokuvassa nyt omaa kännykkää, eli klikkaa Leena Pulli, siellä pitäisi nimi näkyä, niin se video aukeaa isommaksi. Näkyisikö nytten? Auttaa. Miten näkyisikö mun kuva sinne teille? Okei, eli mä valitsen tästä sovelluksesta tosiaan tuon Take a Photo, eli ota kuva. Yes, hyvä. Ja sitten mä otan täältä, mulla sattuu olemaan nyt täällä tällainen hahmo. Ja mä otan tästä kaverista kuvan. Eli voi ottaa myös itsestä kuvan tai voi ottaa jostain tyypistä kuvan. Ja mä nyt otan tästä kaverista kuvan tällä Chatterpixillä. Mulla on sen kuva tossa. Tää toimii ihan hirvittävän hitaasti näköjään tää. Eli osa ei näe edelleenkään. Minun nimeäni, Leena Pullin nimeä klikkaamalla pitäisi näkyä. Tällä Chatterpixillä mä piirrän
tälle nyt suun, tuohon sen suun kohdalle tai johonkin muualle. Mä ihan vain sormella piirtämällä, tämä näyttää tällaista viivaa. Mä piirrän tälle nyt valtavan suuren suun. Mä piirsin sille tommosen suuviivan tuohon. Ei kuulu, ei näy. Nyt Jenni, osaatko auttaa teknisissä ongelmissa? En kyllä valitettavasti. Nyt voi olla yhteydessä vika tai en tiedä minkä pään laitteissa, mutta tänne kyllä kuuluu video, näkyy video oikein hyvin. Että koittakaa antaa omia ääniasetuksia, jos siellä on jotain. Eli sen verran pystyy sanoa tuosta, että itsellä ainakin niin ei toi Teams toimi, jos ei käytä sitä sovellusta, että se ei toimi se verkkoversio. Mulla nyt meni pimeäksi tämä. Eli ideana tässä kuitenkin on, että tässä otetaan kuva jostakin ja sille piirretään suu. Eli mä otin kuvan tosiaan tästä Halloween-hahmosta ja mä piirrän sille suun. Kiva, että kuitenkin jonnekin kuuluu ja näkyy. Piirrän tuohon sille suun, viivan. Sen jälkeen se antaa tämmöisen punaisen mikrofonin kuvan tuohon. Ja mä painan siitä ja nauhoitan sinne lyhyen pätkän puhetta. Hello, nice to meet you. Ja nyt mä nauhoitin sinne sen pienen pätkän sitä puhetta, niin voin katsoa sen. Hello, nice to meet you. Eli sillä se suu liikkuu ja se sanoo sen asian, mitä mä oon laittanut sen sanomaan. Voin nauhoittaa uudestaan myös, jos ei ollut tyytyväinen. Ja sitten kun tästä painamalla Next tästä sovelluksesta, niin tosiaan sitten tänne saa esimerkiksi koristeltua tätä kuvaa. Sinne voi laittaa tarroja ja sitä voi nauhoittaa uudestaan ja uudestaan niin monta kertaa, kun ne lapset on tyytyväisiä, että se on oikein heidän mielestä. Ja voi muuttaa ääntä ja voi tehdä vaikka mitä. Ja sitten lopulta sen voi tallentaa puhelimella. Tämmöinen lyhyesti esiteltynä, anteeksi nyt huono yhteys ja kaikille ei kuulu eikä näy, mutta todellakin Chatterpix, tutustukaa. Helppo suullisten kokeiden arviointi esimerkiksi, jos haluatte pitää suullisen jonkun kielitaidon arviointiin ja haluatte, niin silloin se ei ole lapsi itse, joka niin kuin puhuu omasta mielestään, vaan se on just se hahmo, niin kuin Jenni sanoi, että se ei ole minä, vaan se on tämä mun hahmo. Eli sitten se on myös niin kuin heidänkin mielestään ehkä turvallisempaa, että on joku muu, joka puhuu. Chatterpix oli siis se. Sitten pari, mitä mä ajattelin esitellä. Yksinkertaiseen luokkahuonetyöskentelyyn niin toimivia, eli tämä numerospinneri. Ihan vaan pyöräytetään, ei sen kummempaa, eli tämä on virtuaalinen onnenpyörä. Voidaan harjoitella numeroita, voidaan harjoitella värejä, voidaan myös liittää näihin esimerkiksi joku liike. Eli pyöräytetään sitä spinneriä ja liitetään siihen joku liike, että esimerkiksi numerolla 8 pitää hyppiä tai numerolla 3 pitää hiipiä kuin kuka voisi hiipiä, tai numerolla 5 kiemurellaan kuin käärme. Eli tällaisia. Tämä on tosi kiva ja helppo käyttää se, näihin voi liittää vaikka mitä. Tämä voi liittää siihen teidän tarinaan. Esimerkiksi, että arvotaan miten pingviini lähtee eteenpäin. Tätä numerospinneriä ei saa editoitua, mutta esittelenpä teille seuraavaksi yhden, minkä saa editoitua. Eli on olemassa tämmöinen kuin Wheel of Names, eli tämmöinen onnenpyörä. Ja tänne pystyy itse syöttämään sanat. Eli siinä on tämmöinen sanaruutu, mihin siis tässähän on tosiaan nimiä, mutta sitten tähän voi laittaa ihan mitä vaan. Esimerkiksi itse käytän tätä vaikka niin kuin sanaston kuulusteluun, että pyöräytetään ja sitten sieltä tulee joku sana ja pitää sitten osata sanoa se, että mitä se olikaan englanniksi tai suomeksi tai ruotsiksi tai millä kielellä nyt mennään. Eli tämä Wheel of Names on semmoinen, mitä pystyy editoimaan. Ja tosiaan tämä toimii samalla tavalla, että klikkaamalla pyöräytetään ja sitten se sieltä pikkuhiljaa hidastuu. Eli tokihan näiden molempien, sekä numerospinnerin että tämän Wheel of Names onnenpyörän, niin voisi korvata myös semmoisella ihan oikealla onnenpyörällä, mitä esimerkiksi aika moni opettaja on vaikka Ikeasta ostanut, niin semmoinenkin toimii todella hyvin.
Mutta te tiedätte, että tällaisia on olemassa verkossa ja nämä ei vaadi mitään sovellusta, vaan nämä on ihan siellä verkossa. Voi vaikka itselle tallentaa sen sivun sinne koneelle, niin se on yhden klikkauksen päässä teillä se onnenpyörä. Eli numerospinneri ja sitten oli tämä Wheel of Names, toinen pyörä. No sitten ajattelin vielä esitellä tällaisia, kun te teette niitä ihania tarinallisuustuokioita ja kerrotte tarinaa ja oppilaat loikkii kuin puput ja varoo krokotiileja siellä joessa, niin jollain tavalla miten hahmottaa oppilaille, jos teillä ei ole time-timereita tai muunlaisia ajastimia siellä luokassa, niin tämmöinen Classroom Timers on mun mielestä ihan superhyvä juttu, koska sä voit valita, siellä on ihan valtavasti, tässä vaan näkyy muutama kategoria. Eli että voi olla jotain pommeja tai sitten voi vähän tavallisia kelloja tai kynttilöitä tai vaikka robot race tai jotain muuta, niin näitä timereita ja sinne voi itse syöttää sen ajan ja se näkyy siinä sitten oppilaille ja sitten kun se aika loppuu, niin kuuluu joko niin kuin raketit lähtee tai pommi räjähtää tai robotit pääsee maaliin, niin se on lapsille helppo, kun he pystyvät seuraamaan sitä, että tietävät, että paljonko aikaa, kun se on näkyvillä. Itse käytän tosi paljon siis sekä isojen että pienten kanssa, koska monesti jos ei anna valmiista semmoista niin kuin aikaa, että kauanko on aikaa työskennellä, niin se saattaa silleen venähtää hyvin nopeasti, mutta jos sovitaan, että you've got 5 minutes, se on 5 minuuttia, nyt laitetaan se 5 minuuttia menee, niin se oikeasti sitten ne oppilaat tietää, että siinä vaiheessa, kun se pommi räjähtää tai se kello pirahtaa, niin se aika on loppu ja silloin pitää olla valmis se homma tai on sovittu vaikka, että lopetetaan pelaaminen siinä vaiheessa. Sen takia ajattelin esitellä nämä Classroom. Ja nämä myös tosiaan niin löytyy ihan tuolla Classroom Timer-hakusanalla esimerkiksi. Itse olen tykännyt juuri näistä online stopwatcheista, koska täällä on niin monta erilaista ja oppilaat on saanut valita sitten, että mitä he haluaa näistä käyttää. Yritän siirtyä eteenpäin, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Okei. Muutama sana toiminnallisuudesta. Eli useinhan sitä ajatellaan, että toiminnallisuus on sitä kinesteettistä tekemistä, mutta se voi olla myös muuta. Se voi olla mietintätehtävää, se voi olla sitä kielien vertailua. Se voi olla, että harjoitellaan samaa fraasia, vaikka jotakin tervehdystä, niin monella eri kielellä. Kuinka monella eri kielellä teidän luokasta löytyy niitä, että kuinka monella kielellä osaatte tervehtiä. Ja kaikkein tärkeintä on toiminnallisuudessa se, että kuitenkin saataisiin se viesti tulemaan useamman aistin kautta, jolloin ihan neuropsykologisen tutkimuksen mukaan niin se viesti vahvistuu siellä mielessä, kun se tulee useamman aistin kautta. Eli kun se nähdään, kun se kuullaan, kun se tehdään, kun se sanotaan, ehkä mahdollisesti kosketetaan, niin millainen se on se viesti, kun se tulee näin monta kautta, niin se vahvistuu. Ja tärkeintä toiminnallisuudessa on se, että oppija on oman oppimisensa keskipisteenä, keskiössä. Opettaja tarjoaa sitä resurssia siihen ja ohjaa sitä suuntaa, mutta oppija oman oppimisensa keskiössä. Ja toiminnallisuus on siitä tosi mahtava juttu niin kuin opetuksessa, että sehän eriyttää sellaisenaan. Jokainenhan toimii sillä omalla tasollansa siinä tehtävässä. Jos annetaan tehtäväksi tervehtiä englanniksi, annetaan vaikka käsinuket tai sorminuket ja sanotaan, että tervehditään englanniksi vaikka 5 eri oppilasta, niin jokainenhan tervehtii sillä omalla tasollansa ja kaikki kuitenkin tekee sen jollain tavalla. Eli se vähän heikompi tervehti sanoo ehkä just sen hi, mutta sitten se vähän paremmin jo englantia osaava, niin hän voi sanoa vaikka sitten hello, how are you? Tai nice to see you. Eli hän voi sanoa enemmän ja se, että se eriyttää sekä ylös että alaspäin. Otin 2 kivaa sivustoa teille tuohon näkyviin ihan näin niin kuin esimerkkinä. Eli tuo alempi sivusto, alkuenkku, jos ei teillä ole vielä, ette ole vielä törmännyt missään, niin on tosiaan yhden alueellisen kielitutorin täältä Pirkanmaalta tekemä tämmöinen sivusto alkuopetuksen englannin opiskeluun. Avuksi siellä on videoita, leikkejä, teemoittain. Suosittelen tutustumaan. Ja ihan mahtavia juttuja siellä kerätty yhteen. Ja sitten toi ensimmäinen aarrearkku, jos ette ole myöskään siihen vielä törmännyt, niin 7 kielellä me teimme Tampereella
kielten opettajat viime keväänä Opetushallituksen hankerahoituksella tämmöisen materiaalipankin, josta löytyy siis noin 10 sivua kirjoitettu leikkejä auki, eli leikkejä kielen opetukseen ihan selitettynä. Lisäksi sieltä löytyy kuvakortteja, väritettäviä ja värillisiä, löytyy pelipohjia, löytyy digitaalisia pelejä ja tosiaan 7 kielellä, eli kaikilla A-kielillä, mitä Tampereella on: englanti, espanja, saksa, ranska, Venäjä, Kiina, Ruotsi. Eli sille otin vaan tässä pari tämmöistä niin kuin maistipalaa, että mitä esimerkiksi täältä Pirkanmaalta teille olisi tarjolla muualle Suomeen. Musta tuntuu, että meillä oli Jennin kanssa semmoinen tavoiteaika, että me oltaisiin varttia vaille valmiita. Me ei ihan varttia vaille oltu, mutta tässä jäi vielä tosi hyvin aikaa kysymyksille. Eli tämä oli semmoinen pieni tietoisku, mitä meillä oli Jennin kanssa tarjota Pirkanmaalta tällä viikolla. Me ollaan ehdottomasti auki vielä kysymyksille, että kysykää. Kyllä. Voi kirjoittaa chattiin tai voi kysyä ihan ääneen. Joo, ja tämä on tärkeää ehkä sanoa vielä tässä kohtaa, että tämä on semmoinen niin yksi siivu ehkä siitä, mitä kaikkea varhennettu kielenopetus voi olla, että näkökulmia ja mahdollisuuksiahan on miljoonia, mutta että tässä on semmoinen yksi niin kuin siivu sitä, mitä voisi tehdä.